Moikka! Mä ajattelin tehdä tällaisen videopostauksen mun pikkusista shoppailuista tänään. Mä kävin vähän kaupoilla tän kunniaksi, että mun tää lukukausi päättyi tänään. Oli viimeinen päivä. Ja näihin ostoksiin. Mä ostin muutamat ihan perustopit, mutta vaan vähän tällaisilla erikoisemmilla väreillä. Tällainen limen suunnilleen, tai tämmönen keltaisen ja limen värinen sininen toppi ja pinkki. Mä käytän näitä aika paljon, jos mä urheilen, siis jumppaan tai mitä tahansa. Ja kun nytkin mulla on mun treenivaatteet päällä. Sitten mä ostin pari huivia. Tällainen tuubihuivi, tää on aika kiva. Ja sitten toinen huivi, nää oli 2 $15, joten mä ostin 2. Ja tällaisella kuvioinnilla toisella puolella on tämmönen zebra. Tää on aika kiva. Mä ajattelin, että Suomessa näillä on varmaan vielä käyttöä, että siellä ei varmaan ihan niin lämmin vielä. Mietin, että pitääköhän mun ottaa toppavaatteet mukaan. Toivottavasti ei, koska ne ei nyt mahu ainakaan mun kassiin. Siis kun saan ottaa vain yhden kassin. Sitten mä ostin tällaisen maksihameen. Tää on aika kiva kans. Tää nyt ei mahu kokonaan tähän kuvaan, mutta kyllä tästä nyt saa jonkunnäköisen idean. Ja tää on tosi kiva, koska tää on 100% puuvillaa ja tää oli tarjouksessa. Joo, ja sitten tässä on tällaiset kivat. Ja sitten tämmönen rento jakku. Ei tää nyt kyllä näkyy. Noin. Ja tää näyttää ihan kivalta ton hameen kanssa. Niitä voi käyttää yhdessä, jos haluaa olla vähän asiallisemman näköinen. Niin kuin esimerkiksi asiallisemman näköinen kuin mitä mä oon nyt. Mutta siinä oli ne ostokset ja tosiaan tänään oli vikapäivä koulussa. Nyt mulla on noin 2 kuukautta lomaa. Tai siis ei lomaa, mutta lomaa koulusta. Ja sitten ensi viikon sunnuntaina mä lähden kotiin Suomeen. Ja mitäs muuta. Ai niin, perjantaina meillä on menneet vappujuhlat. Ja mä oon vähän kattonut mun simaa, niin se kyllä vähän silleen sihahtaa, että toivottavasti siihen on tullut hyvin kuplia. Joo. Ei tässä mulla kai muuta. Kertokaas mulle jotain juttuja tai laittakaa jotain kommenttia tästä videosta, koska mä aina niinku ihan paniikissa näitä laittelen. Tai siis yhden kerran mä oon aikaisemmin laittanut, niin mä en tiedä nyt uskallaks mä sitten laittaa tätä, että jos tykkäsitte videosta, niin please laittakaa joku kommentti, ja jos ette tykännyt, niin voitte myös laittaa kommentin. Ei muuta, moikka!